Eli meillä vuonna 2016 tulee voimaan opetussuunnitelma, joka edellyttää tietotekniikan käyttöä kaikilla luokka-asteilla ja kaikissa oppiaineissa. Ja niinpä meillä jo tällä hetkellä kovaa vauhtia asennetaan langatonta teknologiaa kouluihin. Eli käytännössä sinne luokkahuoneiden kattoon pääsääntöisesti asennetaan VLAN-bokseja. Toki silloin signaali on voimakas ja ne laitteet toimii hyvin, mutta tähän sisältyy isoja riskejä. Meillä Suomessa panostetaan langattomaan teknologiaan, joka on tietysti ymmärrettävää, koska me ollaan harvaan asuttu maa ja on pitkät etäisyydet, valokuidun vetäminen tulee kalliiksi. Ja meillä ilmeisesti tästä syystä myös vaietaan aika perusteellisesti langattoman teknologian riskeistä. Siis langattomat laitteet säteilee radiotaajuista sähkömagneettista säteilyä, joka lukuisten tutkimusten mukaan on ihmisen terveydelle monella tavalla haitallista. Suomessa ei juurikaan puhuta tämmöisestä varovaisuusperiaatteesta, jonka mukaan jos tietystä toiminnasta on palautumattomia vakavia seurauksia, niin sitä on syytä rajoittaa, vaikkei vielä selkeää tutkimusnäyttöä tästä riskistä olisikaan. Ja esimerkiksi Ranskassa, Belgiassa, Luxemburgissa, Italiassa, Itävallassa, esimerkiksi Euroopan maista, niin tähän varovaisuusperiaatteeseen suhtaudutaan tosi vakavasti ja niinpä kouluissa langattomien laitteiden käyttöä on rajoitettu. Ja nyt on todella mielenkiintoista se, että VLAN-lähettimien suomenkielisissä asennusohjeissa mainitaan, että näitä laitteita ei saa asentaa käyttäjien läheisyyteen eikä lasten tai nuorten makuuhuoneisiin. Nyt oppilaat oleskelee koululuokissaan kouluvuosien aikana arkipäivisin varmasti lähes yhtä paljon kuin makuuhuoneissaan. Ja siellä nämä laitteet säteilee ihan muutaman metrin päässä näistä oppilaista. Mutta on tosi mielenkiintoista se, että miten vaikea on saada esimerkiksi tietoa näistä asennusohjeista esimerkiksi koulujen työsuojelu- ja työturvallisuusohjeistukseen. Eli pelätään, että leimaudutaan jotenkin naurunalaisiksi ja ollaan aivan niin kuin jotenkin naurettavia ja lapsellisia ja näin, että näihin ei suhtauduta vakavasti ollenkaan. Mun on todella vaikea ja toistaiseksi ollut mahdoton saada edes asiallista keskustelua aikaan tästä asiasta. Että se vaietaan täysin. Mm. Meillä puhutaan digiloikasta ja tältä digitaaliselta teknologialta odotetaan sitä vaurautta ja talouskasvua ja näin. Ja ilmeisesti halutaan vaieta kaikesta, joka yhtään herättää pienempiäkään epäilyksiä siitä, että tähän teknologiaan liittyisi jotain terveyshaittoja.